maa on niin kaunis, on mun mielestä aika hieno joulu, vaikka oikeastaan se ei ole joululaulu. Sen teema on ihmiselon matka kohti lopullista päämäärää ja sukupolvien vaipuminen unohduksiin ajan rattaan pyörimisen myötä. Laulun viimeinen säkeistö kyllä viittaa jouluevankeliumiin ja enkelten lauluun Betlehemin kedon yllä. Elämä on aika luonteva mieltää matkaksi, vaellukseksi, elon taipaleeksi. Tämä elämän käsittäminen matkaksi näyttää olevan tyypillistä ihmiskunnan tarinaperinteelle yli kulttuurirajojen, aina muinaisten luolamiesten nuotiotulilta tämän päivän Hollywoodin käsikirjoitustehtaisiin asti. Ja tämä maa on niin kaunis kuvaa elämän ei vaan miksi tahansa vaellukseksi, vaan suorastaan pyhiin vaellukseksi. Sitä tarkoittaa laulutekstin runollinen ilmaus toiviotie. Ihana on sielujen toiviotie. Maa on niin kaunista on pidetty keskiaikaisena pyhiinvaeltajien lauluna, jonka alkuperäiset sanat ovat unohtuneet. Tämä ei pidä paikkansa, mutta näin luuli myös tanskalainen pappi Johannes Ferdinand Fenger, joka 1800-luvun puolivälissä kirjoitti tähän sävelmään sanat, jotka kertovat sukupolvesta toiseen jatkuvasta pyhiinvaelluksesta maailman kautta kohti taivasta. Ja laulun suomensi runoilija Hilja Haahti. Maa on niin kaunis on siitä poikkeuksellinen hengellinen laulu, että siinä matka kohti taivasta ei ole mikään vaikeuksien kautta voittoon vaellus, eikä siinä kuljeta synnin vaivasta ja muutenkin kaikenlaisesta kurjuudesta taivaan iloihin, vaan se matka itsessään täällä maailmassa on jo ihana. Maa on niin kaunis ja taivas on niin kirkas, että ihan laulattaa. Scandinavian Music Groupin biisi Näin minä vihellän matkallani ja maa on niin kaunis ovat selvästi samaa huonetta ja sukua. Hyvää joulua siis sinulle tässä kauniissa maailmassa tämän kirkkaan taivaan alla. Ihana on sielujen toiviot.